Miltä näyttää tämän vuoden Mercedeksen auto? Tätä mä en ehtinyt striimata, joten katsotaan tästä näin nyt jälkilähetyksenä ja todella isot odotukset on kyllä, että mitä ihmettä on tulossa. Aha, siinä on se auto heti. Apua. Spoilers mä sitellen tätä. Jaha! Se on siinä. No nyt kyllä lässähti tunnelma saman tien, mutta siis... Joo. Mitä mä edes katoin äsken? Tää on kyllä siisti, että ne on tuonut siihen tuon hopeen niinku nokan tai tuon... Onkohan toi se oikea auto? Aika jännä. Muotoilu ainakin. Tämän vuoden paidoista verrattuna tähän viime vuoden paitaan pitää sanoa, että toi... Tommy Hilfiger on upotettu paremmin tuohon kaulukseen, mutta muuten toi on aika tyylissä. Siinä ei taida olla mitään tällaista siistiä sivukuvia, mitä täällä on. Tässä on tosi paljon tätä Petronas-väriä, kyllä mä tykkään siitä. Tää sivuprofiili on kyllä hyvä. Assalla on kyllä niinku aivan innoissaan. Ei kuulosta siltä, että uskotaan mestaruuteen tänäkään vuonna. Perhana. Tuo on kyllä todella häränmallinen toi sivuponttoni tossa. Ah niin, tossa ei oo väriä enää tossa logossa. Eli siis ne on oikeesti ne kuljettajanumerot tolleen. Värittömät, mitä ne on ollut pitkään värilliset. Tää etuprofiili on todella hieno. Se on niinku heti ensimmäisen sanottava. Mä tykkään tästä todella paljon tästä edestä. Ja sitten tossa on toi iso. Ehkä niinku hopeista ois voinut toivoa vielä vähän enemmän, mutta tää on niinku todella hyvä tämmönen kompromissi. Mua häiritsee itteni tosi paljon nämä vihreät aksentit. Mä en tiedä, miksi hän on päättänyt ottaa niinku tommoset kirkkaa vihreä aksentti noihin justiinsa muttereihin. Ja sit noin jotkut anturit näytti kans olemaan sitä väriä. Ineoksen punainen on vähän enemmän täällä esillä, mutta nyt se sopii tähän paremmin, koska se on tummempaa ympärillä. Versus siihen 22 autoon, missä se oli ihan kauhean näköinen omasta mielestä. Mä en oikein osaa sanoa, mitä mieltä mä oon näistä tähdistä. Mun mielestä nämä tähdet on niinku, niitten sijoittelu on epäonnistunut. Tuntuu, että niinku joka autossa on vähän silleen, että se ei ole niin hieno, mitä se voisi olla, kuin mitä se oli sitten W10. Se 2020 autossa oli niinku täydellinen omasta mielestä. Koko mustat renkaat. Aika jännä, että siihen ei ole haettu niinku mitään väriä. Esimerkiksi vaikka laitettu tuota Petronasta siihenkin. Miltä se näyttää tuohon edellisvuoteen? Tämä edellisvuoden kyllä näillä niinku Russellin vihreällä jutuilla näyttää ihan kauhealla, koska toi, mä en tiedä, onko toi limevihreä vai neonvihreä vai mikä sävy toi on, niin toi ei se matchaa yhtään noin Petronaksen väriin, kun sitten taas toi Petronaksen sininen ja toi Ineos, mun mielestä ne matchaa kyllä keskenään yllättävän hyvin. Tää näyttää ihan paljon niinku paremmalta tässä ylhäällä, tää alempi näyttää joltain leluautolta tässä. Ja noit kuljettajanumeroithan ei ollut siinä silloin, kun se julkistettiin, niin se julkistusversio ilman kuljettajavärejä oli mun mielestä niinku paras versio tästä viime vuoden autosta, ja sillähän totta kai ei tullut ajettua, niin täällä mä tykkään kyllä, että on otettu niinku kuskivärit ja muut tommoset ylimääräiset niin sanot pois. Ne ei ehkä tähän ylös enää matchaa, niin tää on niinku todella hieno parannus kyllä. Tää on jotenkin aggressiivisempi ehkä tässä vanhassa, tää koko musta. Kyllä tää hopea matchaa niin hyvin tähän uuteen versioon. Ja tässä kans toi ei oo niin aggressiivisesti esillä toi Petronaksen viiva. Itseasiassa näistä kuvista näyttää myös, että se on eri sävyinen täällä alhaalla. Siitä en osaa sanoa, mutta Petronaksen logo on niinku järkevämmin tässä, koska nyt tässä autossa on oikeat sivuponttoonit. Viime vuonna ne tuli vasta kesken kautta ja ennen kautta oli vielä tolleen pienet. Tää on todella siisti kyllä, Mersu. Siis erittäin onnistunut. Mä mietin, että jos se tuo hopeata takas, niin saadaanko semmonen niin kuin epämääräinen värioksennus, mitä se oli viime vuonna, vai saadaanko tämmönen onnistunut, niin oon erittäin tyytyväinen. Ja edestä just tää on todella siisti. Toi Mersu-logo sopii tohon hopeeseen vaan niin hyvin. Oi vitsi, mä tykkään tästä. Mä en osaa sanoa vielä, onko tää hienompi kuin Ferrari. Ferrari pisti aika siisti. Tehdään niin, että talvitestien jälkeen mä sitten arvostelin nää kaikki. Tätä mä jää ihmettelen, että miksi tässä on niinku built privately. Niinku, miksi WhatsApp on näin isosti tässä mainonnassa? Mä en sitä hiffannut yhtään. Miten niinku WhatsApp liittyy tohon? Koska he ei oo niinku missään muualla sponsorina mun mielestä näissä paidoista autossa. Ei ole näkyvillä missään. Vai onko se sitten, että noin mutterit on niin kuin vihreät ja sen takia, että se on niin kuin WhatsApp-vihreä? Ehkä. Paha sanoa. Siis näissä kuvissa ja tässä just toi kiiltävä musta. Ai vitsi, toi on siisti. Kiiltokuviointi. Oletan, että tää hopeakin on kiiltävä, niin tää tulee näyttää kyllä niin makealta just Bahrainissa, kun ajetaan yöllä sitten. Testejä mun mielestä, olisiko niin, että ihan vaan muutama tunti siitä
loppuillasta ajetaan pimeällä, mutta siis erittäin siisti. Ja tää tuo jotenkin kans sitä, mitä mä sanoin, että klassisuutta, että tuommoista mustavalkoista kuljettaa numerot, toi on erittäin hieno lisä. Sekä Mersu että Ferrari laittanut aika kovat paukut tähän auton väritykseen. Ja väriä on melkein yhtä vähän kuin muilla noilla keskikastin talleilla, mutta silti se on saatu näin siististi toteutettu ja silleen, että tämä näyttää kuitenkin, että tässä on niinku yritetty. Eikä niin, että on niinku läntti tuolla ja läntti täällä vähän väriä. Hyvä Mersu, hyvää duunia. Kerro kommenteissa, mitä mieltä sä olit tästä liveristä.